Ja Miia Käpynen, olkaa hyvä. No moikka, mä oon Elina. Meillä lyhennetään Raka, eli Rakan opettaja. Meille jos tuutte opiskelemaan, niin ensimmäinen vuosi ollaan suurin piirtein yhdessä porukassa ja siellä koululla. Saatte selkeän kuvan, mitä on kokin työ ja mitä on tarjoilijan työ. Ja sen eka vuoden aikana voitte siinä sitten pikkuhiljaa päättää, että kumpaan suuntaudutte. Eli sitä ei tarvitse tietää vielä, kun te kouluun tuutte. Ne työt useasti yllättää. Et joku, kuka on ihan ollut vakaumuksellisesti, että minusta kokki tulee, ja sitten kun pääsee vähän siihen saliin tarjoilijatyöhön, niin löytää itsestänsä sen asiakaspalvelun henkisyyden ja toteaa, että olisiko mitenkään mahdollisuus vaihtaa. Ja meillä kaikki kyllä sitten käy, eli joustavasti opiskellaan. Sen toisen vuoden alussa ruvetaan sitten miettimään, että mikä teistä isona tulisi. Ja te saatte itse siellä sanoa kyllä sitten painavan sanan, että jos teistä vaikka kokki tulisi, niin minkälaista työpaikkaa te haluaisitte siellä. Eli me ohjataan kyllä sitten sen mukaan, mitä vahvuuksia me on teistä löydetty. Jokaiselle semmoinen oma polku, jota te rupeatte työssä oppimassa noudattamaan. Eli jos siellä vaikka olisi kiinnostusta lähteä tämmöiselle lounaspuolelle töihin, niin me ohjataan teitä sitten ottamaan valinnaiskursseja, esimerkiksi kahvilapalvelut tai palvelu- ja jakelukeittiötoiminnot, suurkeittiöruokatuotanto. Sitten taas, jos teitä kiinnostaa ravintolamaailma, mennä sinne töihin, niin sitten voitaisiin valita teille katu- ja pikaruokapalvelua. Ja esimerkiksi kaupan lihatiskillä toimiminen on äärimmäisen hyvä. Siellä oppii tuntemaan kaikki liha- ja kalalaadut ja käsittelemään niitä. Ja siitä on sitten helppo tehdä à la carte ruoanvalmistusta johonkin ravintolaan opettelemaan. Kaikille tehdään tosiaankin omanlainen polku. Et meille kun tulee, niin ei tarvitse yhtään jännittää sitä, että mitä muut ajattelee, miten me siellä pärjää. Se on meille ihan arkipäivää, että ihan jokaisella on ihan omanlaista, voisi sanoa vähän niin kuin hedelmäsalaattityyliä, että kulhosta joku ei tykkää niistä banaaneista tai kirsikoista, niin sitten hän ei syö niitä, mutta siellä on paljon muunlaisia hedelmiä ja hän syö sitten niitä ja ihan omassa järjestyksessään. Että meillä ei ole pakko mennä sellaisessa samassa junassa, että kaikki opiskelee ensin pakolliset opinnot ja sitten valinnaisia, mitä nyt sattuu olemaan tarjolla, vaan käydään kyllä henkilökohtaista keskustelua, että susta löytyy tämmöiset vahvuudet, että sun kannattaisi tälle uralle nyt lähteä opiskelemaan. Mulla on siellä koulussa nyt ihan hyvä esimerkki juuri. Yksi opiskelija on opiskellut kaikki valinnaiset tutkinnon osat, kaikki ytot, mutta kaikki ammatilliset pakolliset tutkinnon osat on tekemättä. Eli ihan käänteisessä järjestyksessä mennään ja kyllä hän siellä pärjää ja varmasti tulee valmistumaan. Sitten mulla on mukana toinen hyvä esimerkki. Mulla on valmistunut opiskelija Miia täällä. Ja mä kun tulin Kangasalle opettajaksi muutama vuosi sitten, niin heti näin Miiasta, että tässähän onkin motivoitunut ja osaava opiskelija, että mitä hänestä mahtaa tullakaan. Mutta Miia oli itse sitä mieltä, että mahdanko mä nyt mitään osata, ja jos nyt saisi sellaisen työssäoppimispaikan, mikä olisi mahdollisimman pieni, ja hän siellä sitten varmasti pärjäisi. No semmoinen onnenkantamoinen oli, että tähän työssäoppimispaikkaan ei silloin haluttu työssäoppijoita. Ja nyt Miia kertoo sitten, että minkälainen tarina siitä loppujeksi tuli hänen polustaan. Jes, moikka. Eli tosiaan en päässyt sinne paikkaan, mihin olin halunnut. Ja se oli tosiaan semmoinen vähän syrjäinen, pieni, niin sanottu helppo paikka. Semmoinen varma valinta, missä olin ollutkin aikaisemmin vähän tekemässä hommia. Sinne kun en päässyt, niin sitten päädyin hakemaan tuonne Kangasalan kulttuuriravintola Jalmariin työssä oppimaan. Ja mua jännitti ihan hirveästi. Mä olin niin ihan varma, että mä en tule pärjään siellä, jos mä pääsen sinne. Et se on vähän liian hieno paikka ja siellä pitää osata niin montaa eri asiaa.
Ja mä tavallaan toivoin, että ne ei ottaisi mua sinne, koska mä ajattelin, että ei siitä tule niinku mitään. Mutta mä pääsin sinne ja loppujen lopuksi mä suoritin siellä niinku lähes mun kaikki opinnot. Elikkä niinku, mulla oli katu- ja pikaruokapalvelut, ravintolan salitoiminnot, à la carte -ruoan valmistus, annosruokien valmistus, kaikki niinku. Ja siinä meni mitä? Ja kahvilapalvelut vielä. Ja siis siinä meni lähes 11 kuukautta. Mä olin siellä sen koko ajan töissä. Ja sitten mä rupesin saamaan ensin semmosia satunnaisia palkkavuoroja, niin kuin viikonloppuja, jotain iltoja, työssäopin lisäksi siihen rinnalle. Sitten mä sain kesätöitä sieltä. Ja sen jälkeen, kun mä olin valmistunut, mä sain semmoisen vajaan tuntisopimuksen, mikä tarkoittaa sitä, että mulla ei ole ihan täysin joka päivälle töitä, mutta kuitenkin jonkin verran. Ja siitä ei mennyt pari kuukautta, niin mä sain työsopimuksen täysillä tunneilla, eli mulla oli jokaiselle päivälle töitä. Ja niin pystyin tienaamaan täysin oman elantoni sillä ja maksamaan kaikki laskut. Ja sen jälkeen mä olin ollut alle vuosi valmistumisesta, niin mut ylennettiin vuorovastaavaksi. Eli nykyään saan toimia siellä esimiehenä ja perehdyttää uusia työntekijöitä ja ohjata opiskelijoita. Et kyllä se niin kannattaa näyttää siinä työssäopin aikana, kun olette siellä, se motivoituneisuus. Se ei haittaa, vaikka te ette osaisi mitään, koska en mäkään osannut, tai siltä musta ainakin tuntuu. Et se, että sä oot rohkea ja reipas ja yrität parhaasi, niin se riittää. Kiitos. No siinä oli kyllä varsinainen onnistumistarina. Ja tämmöisiä onnenkantamoisia mekin toivotaan kaikille, ketkä tulee meille opiskelemaan, ja sen takia me vahvasti ohjataan niitä työssäoppimispaikkoja ja kuunnellaan kyllä teitäkin, mutta oikeasti tuodaan vahvasti esiin sitten, miltä meistä teidän ne vahvuudet näyttää, että mihin kannattaa mennä. Meillä on tärkeä tavoite siinä, että te nimenomaan työllistytte. Ei niin, että meillä olisi jotenkin helppoa, että me nyt vaan johonkin ja suoritamme jotenkin tää, vaan teidän pitää päästä sinne töihin. Ja suurin osa meidän alan opiskelijoista jää nimenomaan viimeisellä työssäoppimisjaksolla, jos ei ihan heti, niin hetken päästä kuitenkin siihen paikkaan töihin. Ainakin saa kesätöitä tai jotakin tämmöisiä lisävuoroja. Ja meidän alalla sekin on myös kiva, että jos te käytte kesätöissä, niin kaikki ne kesätyöt otetaan meidän opintoihin mukaan. Eli jos se kesätyöpaikka suostuu tekemään teille näytön arvioinnin, että me saadaan teille arvosana sinne opintokorttiin, niin silloin te olette sen työn jo tehnyt ja sitä ei tarvitse talven aikana enää uudestaan opiskella. Ja meidän alallahan töitä on aika paljon, että kannattaa harkita. Mun välistiikki tässä. Tarviinko mä mikkiä? Kuuletteko te mut? Sano vaan niin, että se kuuluu. Kuuleeko kaikki ilman mikkiä? Takariviin. Mutta se on tallentaa, että tallennukset. Okei, puhutaan sitten mikki. Mä oon Rautalahden Ilkka ja rakennusalan opettaja tuosta tästä Kangasalta ja pistin oikein puhelimeen vähän ylös, että mitä mun pitäisi teille muistaa puhua. Saako se sen sieltä? Joo, pitäisi sieltä mennä sitten vaihtua automaattisesti. Okei, eli mun idea oli kertoa se, että ketkä rakennusalasta on kiinnostuneita ja miettinyt vähän sitä, mitä se voisi olla, niin kertoo se, että minkälainen teidän niin kun opinnot tuo 3 vuotta on. Ja tietysti se ei välttämättä ole 3 vuotta, että sen voi suorittaa nopeamminkin. Mutta käytännössä meillä on niin, että te tuutte ensi syksynä meille ja siinä 1-2 menee koululla, jaetaan vähän teille työvaatteita ja ryhmäydytään ja erilaisia leikkejä, tutustutaan kouluun ja tutustutte toisiinne, opettajiin ja ohjaajiin. Ja sen jälkeen lähdetään työmaalle. Ja rakennetaan taloa, aloitetaan maatöistä
tavallisesti on tyhjä tontti. Tuossa taustalla kulkee niin kuin viime syksyn vuoden takaisen ykkösluokan töitä. Ja tuossa on nyt sitten menossa, ja siellä on jotain muitakin telineen tekoharjoituksia sitten koulun takapihalla. Mutta ollaan siis työmaalla ja se kouluviikko on niin, että 4 päivää ollaan työmaalla ja sitten yhtenä päivänä viikossa, tähän asti se on ollut perjantai, olette koululla. Mutta työmaalla se 4 päivää, niin sinne tulee siis, siellä on luokkatilat, opetustilat, missä voidaan opettaa teoriaa ja sitten tehdään töitä, tehdään ihan fyysisesti sitä taloa, opetellaan tekemään kaikkea ja sinne tulee ruoka meille ja työpäivä menee siihen. Työpäivän pituus on semmoinen, niin kuin oikeasti siinä jää sitä työskentelyaikaa semmoinen 5 tuntia päivässä. Ja sitten sitä taloa tehdään. Tossa nyt on autokatos, varasto rakenteilla ja siinä routaeristeitä asentelee opiskelijat. No, ykkösvuoden aikana tehdään sitä taloa niin pitkälle kuin mahdollista. Tällä hetkellä meillä on siellä kaivuri työmaalla ja se tekee noita ulkopuolisia täyttöjä ja ensi viikolla syyslomalla meille tulee firma pystyttää teltan siihen, sadesuojan, sääsuojan siihen talon päälle ja sitten me ruvetaan siellä teltan sisällä tekemään sitä taloa. Ja siitä talosta tulee sitten kun tulee valmistuu, niin se myydään sitten yksityisille ihmisille. Ensi syksynä tuossa toivottavasti tuolla alueella ei enää taloja te ette tule ehkä sinne, mutta sitten olikohan tuolla, mä en tunne Kangasalaa niin hyvin, mutta Pikolinnassa taitaa olla seuraavat 6 tonttia ja Pälkäneelläkin on sitten tullut tontti, mihin ruvetaan taloa tekemään. No ensimmäinen vuosi päättyy keväällä lyhyen, noin 4-5 viikon työssäoppimisjaksoon. Eli menette töihin johonkin rakennusfirmaan ja hyvin opiskelijat on tällä alueella, Tampereen Kangasalan alueella saanut kaikille on löytynyt harjoittelupaikkoja. Ja sitten kun on oikein reipas tekijä, niin voi saada siitä firmasta kesätyön itselle. Koska sitten toinen vuosi alkaa, eli kouluun ei tarvitse toisen vuoden alussa tulla ollenkaan, vaan jatkaa. Siinä on 10 viikon työssäoppimisjakso, jolloin te olette rakennusfirmassa rakennusalan töissä päivät ja käytte koulussa 1 päivänä viikossa. Ja sitten palaatte työmaalle, sille koulun työmaalle. Sitten siinä vaiheessa siellä on sisävalmistusvaiheen töitä ja jos ei niitä ole työmaalla, niitä sisävalmistusvaiheen töitä, väliseinien tekemistä ja levytyksiä ja tämmöisiä, väliseinien muuraamista, kattojen seinien levytystä ja eristämistä ja tämmöistä, niin sitten niitä harjoitellaan tuolla hallilla. Mutta mä luulen, että nyt ollaan menossa semmoiseen suuntaan, että ollaan enemmän työmaalla myös kakkosluokalla. Ja kakkosluokka päättyy sitten myöskin 10 viikon työssäoppimisjakso. Eli siinä ollaan 20 viikkoa siis käytännössä sitä kakkosluokasta ollaan rakennusalan firmoissa töissä. Ja 3. opintovuosi käytännössä ollaan, voisi sanoa, että melkein jos olette YTO-aineet hoitaneet, eli YTO-aineilla tarkoitetaan niitä, mitä te täälläkin opiskelette, kielet, matematiikat, kemiat, fysiikat, kaikkea semmoista. Minä en ole silloin teidän kanssa tekemisissä, vaan silloin YTO-opettajat opettaa teille niitä. Mä olen ainoastaan opetan sitä rakentamista ja rakentamisen teoriaa. No, mutta 3. vuosi, niin se menee enimmäkseen töissä. Ja käytännössä jos olette hyvin hoitanut hommanne, niin käytännössä se 3. vuosi olette koko vuoden työssäoppimassa firmoissa. Ja siellä saatte hakea, firmoja voi vaihtaa, siellä ei olla yhdessä firmassa eikä kannatakaan olla, vaan kannattaa vaihdella firmoja välillä ja tehdä erilaisia hommia, jotta oppii mahdollisimman laajasti rakentamista. No, sitten tämä koulunkäyntitapa voi olla, tämä on niin tavallaan mitä mä kerroin, niin tämä on tavallinen polku opiskelijalla, me saadaan rakennusalan perustutkinto. Mutta sitten opinnot voi suorittaa myös
oppisopimuksella. Eli te olette koulussa vain yhtenä päivänä viikossa tekemässä niitä YTO-aineita ja muuten olette rakennusfirmassa palkallisena tekemässä rakennusalan hommia. Ja ne opinnot etenee sitä kautta. Ja silloin, mutta se vaatii kyllä sitten niin kuin tosi reipasta asennetta. Eli että pystyy olemaan siellä firmassa, löytää firman, joka suostuu sen palkan teille maksamaan. Ja tavallisesti joutuu kuitenkin aloittamaan ja kannattaa aloittaa koulusta. Että opettelee työkaluja ja saa työturvakortit ja semmoiset ennen kuin voi edes oppisopimuksia sitten tehdä. Mutta se on mahdollista siis suorittaa opinnot työn ohella. Ja se on se 4-päiväinen työviikko ja sitten yhtenä päivänä ikään kuin saatte levätä koulussa opiskelemaan ruotsiksi. No. Loppuuko se ihan kokonaan se esitys? Joo, mutta mitäs sitten niin kun, että raksalaiset niin kun, rakennusala on semmoinen hyvin laaja ala, että mitä niin kun rakennusalan opinnot käynyt tekee työelämässä, niin niitä on vaikka mitä töitä. Monet erikoistuu. Jotkut erikoistuu muuraamiseen, jotkut erikoistuu laatottamiseen, kylppäreiden tekemiseen, jotkut erikoistuu kattojen tekemiseen, jotkut erikoistuu huopakattojen tekemiseen ja niitä erikoisaloja siellä rakennusalan sisällä on paljon. Meillä opetetaan mahdollisimman laajasti niin kuin kaikki, että sen ensimmäisen vuoden aikana käytännössä tehdään ne talon perustustyöt, runkotyöt ja kattotyöt. Et meillä pitää tuolla työmaalla, missä mä nyt olen opiskelijoiden kanssa, niin meillä pitäisi keväällä katto sillä päällä. Ja et niitä hommia, se rakennusalan tutkinto niin kun antaa esimerkiksi rautakaupan myyjä, niin aika hyvä pohja rautakaupan myyjälle on olla rakennusalan ammattilainen. Silloin osaa palvella asiakkaita ihan toisella tasolla, tietää mitä asiakas kysyy ja osaa sitten palvella, etsiä oikein tavalla. Mitähän täällä muita piti sanoa? Mä mietin, että mitä rakennusalan töitä. Itse mä oon tehnyt lähinnä pientaloja, että kerrostalotyömailla en kauheasti ollut paitsi nuorena, mutta nykyään viimeiset 20 vuotta niin enimmäkseen tehnyt pientaloja ja rivitaloja ja sen tommosia teollisuushalleja ja sun muita. Mutta sitten voi olla elementtitehtaalla töissä, betonitehtaalla tekemässä betonielementtejä tai talotehtaassa siististi 4 seinän sisällä lämpimässä tekemässä talojen elementtejä. Se rakennusala, siellä on vaikka minkälaista työtä. Rakennusala on tällä hetkellä lamassa tai rankassa matalasuhdanteessa ja ollut tässä viimeisen 2 vuotta. Ja varmasti tulee olemaan vielä tämän vuoden. Tai sanotaan, että tästä vuosi eteenpäin. Tuossa puhuin kangasalalaisen betonitehtaan johtajan kanssa eilen, niin tuolla kaupassa niin kertoi, että ajavat alas 3 tehdasta tällä hetkellä Suomesta ja näyttäisi siltä synkältä tämä seuraavakin vuosi. Mutta ei pelkoa, silloin kun rakennusalalla on matalasuhdanne, rakennusalalla on aina se on suhdanneherkkä ala, eli siellä on välillä huippuvuosia ja sitten tullaan syöksyjen alas ja kaikki rakentaminen melkein loppuu. Mutta sitten taas alkaa nousukausi ja sitten mennään lujaa ylöspäin. Silloin kun on matalasuhdanne, niin silloin kannattaa opiskella. Jos te aloitatte ensi syksynä opinnot, olette täydellisesti juuri silloin opiskelette, kun töitä on kaikkein vähiten. Ja sitten kun töitä on paljon, niin teillä on paperit kädessä ja te pääsette sitten töihin. Et kun mä oon kuullut semmoistakin, että monet sanoo, että ei rakennusalalle kannata mennä nyt, kun opiskeleen, kun on lama. Mutta se lama loppuu joskus. Rakennuksia on pakko tehdä Suomessa. Jos ei uusia tehdä, niin vanhoja on pakko korjata. Suomessahan jokaisen on pakko jossain asua. Teltassa on paha olla 20 asteen pakkasella. Niitä taloja varmasti tehdään ja asuntoja remontoidaan. Ihan, sitä työtä on ja rakennusala on tosi iso työllistäjä Suomessa. Toisaalta se on myös vaarallinen ala. Se on yksi vaarallisimmista aloista, mitä on, ja sillä meilläkin koko ajan
käytetään turvallisuuteen todella paljon aikaa, että kukaan ei ainakaan opiskeluaikana loukkaantuisi eikä sattuisi mitään vahinkoa. Eikä niitä ole kyllä nyt mun opettajan uran aikana sattunut 20 vuoden aikana. Tosi hyvin on säästetty työtapaturmia. Jotain pikkuhalkoja on voinut tulla. No sitten jatko-opinnot rakennusalalta, ylitänkö mä aikani? Rakennusalalta jatko-opinnot, niin ketään yhtään kiinnostaa ammattikorkeakouluopinnot. Eli rakennusala, te saatte ammattikoulusta rakennusalan perustutkinnon. Ja sen jälkeen teidän opiskelumahdollisuuksia niin kuin rakennusalalle on niin kuin oikeastaan nopeasti tulee mieleen kaksi. Eli rakennusmestari tai rakennusinsinööri. Rakennusmestari on siellä isoilla työmailla tai miksei pienemmilläkin työmailla, joka on enemmän niin kuin sen työn kanssa tekemisissä ja ohjaa työntekijöitä tekemään oikein ja valvoo siellä työmaalla sitä toimintaa. Mutta rakennusinsinööri voi sitten olla se, joka istuu vaan suunnittelupöydän ääressä koneella piirtämässä ja suunnittelemassa niitä rakenteita. Ja ne on ammattikorkeakoulututkintoja. Ja jos teitä yhtään se kiinnostaa, niin ammattikoulu on itse asiassa kaikkein helpoin tapa päästä ammattikorkeakouluopintoihin käsiksi. Hoitamalla rakennusalan opinnot hyvin, saamalla sieltä matikasta, fysiikasta, kemiasta sen 4 tai 5 arvosanaksi, jotka on siis 5 paras, niin sitten saattaa päästä suoraan ammattikorkeakoulun opintoihin käsiksi. Ei siis tarvitse mennä edes pääsykokeiden kautta. Ja toisaalta, jos tarvitsee mennä pääsykokeiden kautta, niin meillä annetaan tuo rakennusalan perustutkinto on äärimmäisen hyvä apu siihen pääsykokeeseen. Ja niitä tietysti sitten erilaisia polkuja pitkin prepataan niitä opiskelijoita, joita se ammattikorkeakoulututkinto kiinnostaa. No mitä sitten mestarilla ja insinöörillä on enemmän kuin rakennusmiehillä, niin on isompi palkka, stressaavampi työ. Ne vastaa siitä rakennuksesta, että se ei romahda ja se on oikein tehty ja se rakennus ei mätäne ja hajoa tai kastu tulevaisuudessa. Ja rakennusmies vaan tekee, mitä kuvat sanoo. No sitten se, että minkälaisia mitä niin kuin opiskelijalta vaaditaan, niin sekin täytyy vähän sanoa, että mitään ei tarvitse rakentamisesta osata. Meille tullessa ei tarvitse osata koneiden käyttämistä, ei tarvitse osata vasaralla naulata. Sen oppii kyllä sitten tässä 3 vuodessa ihan helposti. Ja meillä on hyvät konekannat ja turvalliset koneet ja aika uusiakin ja lisää saadaan kaupasta. Täällä Tampereen alueella Tredulla on kyllä oikeasti hyvät resurssit rakentamiseen. Ja vaatii rohkeutta, ahkeruutta, oma-aloitteisuutta. Toki niin kuin teknisesti toivotaan, että teillä pitäisi olla semmoista niin kuin hieman niin kuin loogista päättelykykyä. Että sitä niin kuin rakennustyömaalla tarvitaan. Kun toi lauta menee tuohon noin, niin miten siihen voi kiinnittää seuraavan laudan, se täytyy laittaa noin. Et se on semmoista, niin kuin voisi sanoa, että se rakennusalan looginen päättelykyky on semmoista maalaisjärkeä. Ja sen oppii kyllä kaikki. Matematiikka on toivottava ominaisuus. Matematiikan osaaminen, mutta käytännössä matematiikan osaaminen on sitä, että te osaatte yhteen- ja vähennyslaskua. Ainoa, minkä mä vaadin opiskelijoilta niin kuin erityistä tuon 3 vuoden aikana on hypotenuusan laskeminen. Jos joku muistaa, mitä matikan tunnilta, mikä hypotenuusa on. Eli hypotenuusa tarkoittaa rakennusmaailmassa ristimikkaa, jotta saadaan talo suorakulmaiseksi, jos se on suorakulmaiseksi piirretty. Se on oikeastaan ainoa spesiaali matikan taito, mitä te tarvitsette. Muuten riittää semmoinen reippaus, ahkeruus ja sitten semmoinen määrätynlainen rohkeus on hyvästä.
Maastokelpoisuutta vaaditaan, niin kuin tänäänkin sieltä tulee vähän vettä taivaalta, niin sinne ne pojat meni äsken nimenhuudon jälkeen kaivuripiereen töihin ja styroksia asennettiin. Ei saa pelätä ja pakkasessakin pitää pystyä toimimaan. Ja tuolla tosiaan me tehdään teltan sisällä sitä hommaa sateen suojassa sitä taloa. Mitähän vielä teille piti puhua? No tuosta lupasin mainita tuolle opettajakollegalle kansainvälisestä toiminnasta, että tuolla tässä Kangasalla varsinkin on toiminut tämmöinen kansainvälistä toimintaa, eli rakennusalan, putkialan ja sähköalan opiskelijoita menee tuonne eri mittaisille vaihtojaksoille, mitä ne voisi olla keskimäärin joku 5-6 viikkoa, niin tuonne Eurooppaan. Sisilia, Italian Sisilia, Ranskassa, Saksassa, Tsekeissä, niin on mahdollisuus mennä. Ja sinne mennään niin tekemään raksatöitä ja käytännössä siellä se raksan opettelu ei ole se pääasia, vaan se pääasia on mun nähdäkseni se, että te saatte niin kuin opitte toimiin kansainvälisessä ympäristössä ja tutustutte erilaisiin tapoihin. Mutta erittäin suositeltava ja sinne pääsee aina sitten muutamia halukkaita vuoden aikana. Ykkösluokalla ei ehkä, mutta kakkosluokalla, kolmosluokkalaisia sinne kansainväliseen vaihtoon lähtee. Kaikki opiskelijat tykkäävät tosi paljon. Haluaako joku kysyä jotain Raksalan opinnoista? Onko joku kiinnostunut peräti Raksalan opinnoista? Ei kukaan. Eikö yhtään Raksalaa kiinnostunutta ole? Yksi. Yes. Tervetuloa ensi syksynä meille. En tiedä, pääsetkö Pälkäneen vai pääsetkö tuonne Pikollinnan tonteille tekemään. Mutta varmasti on tekemistä. Ja mä olen todennäköisesti opettaja ykkösille nyt ensi vuonna. Mutta tervetuloa kaikki, ketkä on kiinnostuneita rakennusalalla. Tähän laita kiinni. Kiitos ja mä lähden työmaalle. Pahoittelen. Kiitos. No niin, eli nyt on vuorossa Annala Sauli ja tuossa takana siinä on kirjoitusvirhe, vaikka se on virallista. Tuo tieto ja viestintä, se on ihan oikein kirjoitettu, mutta mä sanon, että se on väärä juttu. Koska kun mä puhun elektroniikasta, niin mä puhun sähköalasta, koska elektroniikka on sähköalaa ja siihen liittyvää asiaa. Eli vähän niin kuin, että jos sähköasentaja tekee työt täällä, tässä rakennuksessa, ja millä tätä rakennuksen järjestelmiä ohjataan, niin se on se elektroniikka, mikä on se ydin siellä. Eli te olette syntynyt siihen aikaan, että teille kaikilla on nämä ja kaikki mahdolliset härpäkkeet. Mutta jos mä puhun elektroniikasta, niin mä en puhu silloin välttämättä niin kuin näistä laitteista. Mä puhun vaativien olosuhteiden laitteista ja vähän erikoisemmasta elektroniikasta. Eli tuossa esityksessä katsotaan se ensin ja sitten mä kerron näistä yrityksistä. Mä en kerro näistä opintojen, mitenkä ne etenee. 3 vuotta joo, on ne YTO-aineet ja sitten elektroniikkaan ja sähkötekniikkaan liittyviä aineita. Katsotaan tuo video ensin. Missä se on? Tulee sanottu tekniikka-laji. Tämä on aika rentoa ja hauskaa. Ekan teoriaa ja siirrytään siitä työsalin puolelle, joka muistuttaa hyvin työpaikkaa itsessä. Mä oon
ne opiskelee sen takia, että pienestä pitää elektroniikka kiinnostaa laitteiden korjaaminen. Elektroniikka on monipuolista ja mielenkiintoista ja oppii joka päivä ollut. Elektroniikka-alalla tarvitaan jonkun verran matikkaa, fysiikkaa ja sähköosaamista, jotta voidaan käyttää erilaisia mittalaitteita kytkennössä. Olin työssä oppimassa hetki sitten Nokevalilla, jossa latosin piirilevyjä ja kokosin mittalaitteita. Itse varmaan ajattelen jatkaa työelämää valmistumisen jälkeen tai mennä jatko-opiskelijasta. Tiedossa on hyvät opettajat ja hyvät tilat töihin. Alalla opiskelu on monipuolista, mielenkiintoista ja paljon käsillä tekemistä. Elektroniikka-alalla on hyvä olla huolellinen, rauhallinen ja tarkka. Hain opiskelemaan elektroniikkaa asentaessa, koska ala vaikutti mielenkiintoiselta. Innostavinta alalla on käsillä tekeminen. Alalla haastavinta on teoriaosuudet ja niistä tulevat kokeet. Itse olin Tampronilla työssäopissa tekemässä erikoismittalaitteita. En ole vielä varma, mitä teen valmistumisen jälkeen, mutta alalta on hyvät mahdollisuudet päästä moniin eri jatko-opintoihin, esimerkiksi ammattikorkeakouluihin. Teoriaa meillä opetetaan ehkä päivässä 1–2 ja sen jälkeen me lähdetään tuonne työskentelemään ja tekemään niitä laitteita ja opiskelemaan erilaisia komponentteja. Ja elektroniikan perustyökaluja on esimerkiksi tämä yleismittari ja tässä pöydän näkyvät laitteet, juotosasema, joka on tänä päivänä erittäin tärkeä työväline elektroniikka-asentajalle. Kun on opiskeltu nämä elektroniikan peruskomponentit, piirrosmerkit ja mitä ne tarkoittaa, mitä niillä tehdään ja miten ne vaikuttaa toimintoihin, niin sitten lähdetään vähän pitemmälle opiskelemaan sitä ja opettelemaan, miten näistä laitteista mitataan eri toimintoja. Eli tässä pöydällä on oskiloskooppi, jolla päästään sitten tällainen elektroniikkapiirikoiden sielunelämään käsiksi ja katsomaan, että onko se millä tavalla toimii. Elektroniikka-alan opiskelijaa hyviä ominaisuuksia ja mitä on hyvä huomioida, että matematiikan taidot on kohtuulliset. Jos voidaan numerosta mainita, niin 7 ylöspäin mieluusti, loogista päättelykyky, englannin kieli, eli tässä on tämmöinen Electronics-lehti käsissäni, joka on englanninkielinen ja samaten myös nämä datasiivit, mitä elektroniikka-asentajia jonkin verran joutuu käyttämään työskentelyssä ja työpaikoilla, on englanninkielessä. Elektroniikka-asentajalle on tarjolla hyviä monipuolisia työpaikkoja Pirkanmaan alueella. Tampereen ammattikorkeakouluun ottavat mieluusti elektroniikka-asentajalinjalta valmistuneita. Samaten myös tekniseen yliopistoon ovat täältä jotkut pyrkineet ja ovat päässeet ja heistä on tullut sitten diplomi-insinööri. Toivotamme opiskelijat tervetulleeksi elektroniikka-asentajan opintoihin tekemään ihmeellisiä laitteita, koodaamaan ja oppimaan käsin tekemään työtä, ylitarkkaa työtä, merkityksellistä työtä. Noin. Eli siinä tuommoinen lyhyt esitys. Tukko laittaa tuon. Eli nyt otetaan tuolta esille. Vielä maalaan sitä kuvaa, että mitä nämä yritykset on. Olen nähnyt yksi ohjelma, joka näytti ohjelmoijan työstä. Ja nyt ei mainosteta ohjelmista kehittää. No niin, eli näistä erityisistä työpaikoista, mitä niitä on esimerkiksi. Kaivinkonetta, toki siellä on tänä päivänä vielä se kuski, mutta sitä kaivinkonetta ohjataan elektroniikalla. Eli tämmöinen yritys kuin Novatroni, joka on suunnitellut, valmistaa, toteuttaa, asentaa kyseiset laitteet. Eli tuollaisessa kaivinkoneessa niin siellä on erityyppiset anturit noissa nivelissä, joilla pystytään katsoa, mihin suuntaan se kaivinkoneen kauha on menossa, millä syvyydellä se menee. Sitten siinä on GPS-navigointijärjestelmä, mihin suuntaan se menee. Eli Tampereelle, kun rakennettiin ratikka, niin näiden urakoitsijoiden velvollisuus oli käyttää tätä Novatronin järjestelmää. Eli suunnittelutoimistosta menee tiedosto tuonne kaivinkonekuskille ja se kaivaa sen mukaan sitten, että mihin suuntaan mennään, mille syvyydelle ja niin poispäin. Eli vaativiin olosuhteisiin, eli tuon elektroniikan pitää kestää tuolla kaivinkoneessa siinä kylmyydessä ja kosteudessa ja sitten se saa välillä vähän kovempia iskuja. Että nämä meidän puhelimet ja nämä muut myötä, mitä tässä on, niin ne ei kestä semmoista jytyydystä. Otetaan vielä tuosta noin yrityslistaa. Eli
Tällä hetkellä opiskelijoita on semmoisissa yrityksissä kuin Senop, Millokki, Patria, eli ne varmaan on noissa tämän päivän lehdissä näkyvissä johtuen tästä sotateollisuudesta. Samaten Saavi. Sitten jos mennään tänne rauhallisempaan päätyyn, niin sitten on sairaalalaitehuolto ja niiden laitteiden korjaaminen ja huoltaminen. Eli pyöritään kaiken aikaa vaativissa olosuhteissa, ne ei ole mitään massatuotteita, kuten tämä tietokone tässä. Ja tämä on todellakin semmoinen laji, että jos te olette kiinnostuneita tekniikan alaa ja tätä lajia opiskelemaan, niin minä väitän tällä hetkellä, että ammattiopisto on parempi vaihtoehto kuin lukio. Koska siellä tulee nämä mittalaitteiden käytöt, ne tulee tutuksi, se on lähtökohtaisesti niin kuin huomattavasti helpompi lähteä ammattikorkeakouluun tai teknisen yliopistoon. Itselläni mulla on lukiotausta ja käynyt sitten silloin TTK:n ja diplomi-insinööri, mutta mä olin harrastunut jo 7 asti rakentamalla erilaisia radiojärjestelmiä. Eli harrastuneisuutta, näppärät sormet, työskentelytilat on lämpimät ja mukavat ja mahdollisuus jatko-opintoihin. Tällä kertaa tässä. Hei, joo, tärkeä juttu. Kun te nyt mietitte sitä, että mikä se ala on, miettikää sitä ihan itse. Lähtekää käymään niissä ammattipäivissä ja ottakaa niistä se hyöty irti. Se on teille se kaikkein tärkein asia. Mieluusti otan tänne ja mä oon luvannut aina, että nohevalle eli hyvälle opiskelijalle löytyy aina työpaikka. Joka kerta on onnistunut. Eli tervetuloa meille Hervantaan elektroniikka-alaa opiskelemaan. Ja siellä pystyy suorittamaan myös sen lukiotutkinnon. Kiitos.